можно скорость регулировать. Pohjakuljetin nopeus, elevaattori. То есть скорость податчика вот этого элеватора. Siinä on tietysti päälle pois. Ага, включить, выключить. Näin. Sitten on työvalot, eli siinä takana on Рабочее освещение. pois päälle. Тоже Sitten on включается, выключается. takaluukku, ylös alas. Задний замок. Ja sitten on vetoaisa, vetopuomi, ylös alas. Voi kallistaa koko kone. Подъем фронтовой части, передней части. Ja sitten täällä on sitten tämä torni, eli se lippu, jos on siinä ylhäällä. Дышло, да, вот это. Ja se on sitten näin, että se on kun tuumi ulos. Здесь давление регулируется и свободный возврат. Suuruusluokka 20 litraa per minuutti riittää. 20. 20. Примерно 20 литров в минуту. Nivelakseli on alkuperäinen laajakulma nivelakseli löytyy, se on vakio tänään. Tämä on aika vanha kone. Стандартной комплектации. Sitten on lamelli ja suoja. Здесь защита. Lamellikykki. Jos suojaa sitten koko paketti. Sitten tämän sisälle on sitten vielä nivelakseli, jos menee ulos. Еще короткий вал. Sitten on ketjuvetu. И здесь цепь. Ja täällä on sitten vielä öljy. И здесь еще масло находится, масляная ванна. Täällä on vielä suoja näin, että jos tuo roottori menee kiinni tai se menee jumiin, sitten on murtopultti täällä sisällä. Заклинит ротор, то вот здесь защита. Да, Mä tuohon pidään alkaa. Ei vielä fullo harder. Они сотрудничают с фермерами. Noniin. Siinä on niveli, että tämä pääsee liikkumaan. Sitten on murtopultti. Täällä on sitten pultit, varapultit. Näkee, että ei ole vielä mennyt rikki. Это запасные болты. Täällä on öljysuodatin. Масляный фильтр. Ja sitten tämä on aivan normaali sähköventtiilipöytä. И электрические электровентили. Ja se on vielä näin, että se on proportionaalinen. Kun nostaa palli kiinni, sulla on mahdollisuus tietysti ajaa suoraan traktorin kautta, mutta voi tietysti sitten täällä ajaa. Täällä on semmoinen punainen nappi, pitäisi painaa sisään ensin, näin. Ja sen jälkeen voi nostaa, laskea tai sitten elevaattori edes ja taakse. Mutta molemmat kädet pitäisi olla. Eli ensin tuo ja sitten nämä. Ja sitten Se ajaa elevaattori, eli pohjakuljetin jos on täällä. Tai sitten tämä nostohaarukka ylös ja nostohaarukka alas. Eli näin. Ага, то есть подъемная вилка вверх и вниз. И вот так закрывать и туда катится. Тогда он по поддонному Ja täällä mahtuu элеватору sitten kaksi paalit, vaikka 1,5 metriä. влезает два. 1,5 Ну и квадратный тоже можно спокойно, да, работать с квадратным. Myös ne suurpaalit. Jos on suurpaalit, sitten täällä on niin näin, että tällainen laitetaan sitten tuki ja sitten laitetaan kettenkin ympäri näin. Цепью он обвязывается. Niin, että, koska nelikanttipaali on näin, että kun otetaan niin nämä narut pois, sitten se menee.
Один раз точил, да? Eli täällä on nyt sitten, ne on suoraan, vasen oikein, ja sitten on vielä pokattu näin, että ne vasen ja oikein. Гнутые и прямые. Täällä näkee tietysti näin, että kyllä ne kuluu. Se on aivan selvä. Että Они, конечно, изнашиваются. То есть вот эти ножи это 4 года. Onko ne 4 vuotta 4 vuotta ja kerran on hän on hionnut И pikkusen. один раз затачивал. То есть, ну, замен, я понял, он ни разу не менял их вообще, не было. Täällä on tullut Siis ei ole kivi. vaihdettu Ei ole. 4 vuodessa. Har du någon Niin, hur mycket på ett år ungefär gjorde vi? 1000 i året? Ja. Noin. Oi jämru. 1000 i år. 1000, eller 4000 par. Suuruusluokka. примерно почти 400, 375 этих рулонов 370. прошли они. Около 400 рулонов, вот они искрошили. Да. I fjol års bala. I fjol års bala. Anna du hittar så det är bra här. Takaluukku on tehnyt näin, että se katsotaan. Jos haluaa ostaa Paalikyyn esimerkiksi, ja ei ole niin asfaltti- tai sementtilattia,